tyytyväisiä ollaan siihen, että koulutustarjonta on niin laaja. Mä oon Hanna Rissanen ja Urbaser Oy:ssä henkilöstöpäällikkönä. Eli Urbaser tarjoaa asiakkaille ympäristöhuollon palveluita ja lähinnä se on kuntayhtiöiden palvelua eli asumisesta syntyvän jätteen keräilyä, mutta myöskin kaupan ja teollisuuden asiakkaille sekä suunnittelua, toteutusta että raportointia. Alertumilta oikeastaan meidän tuote, mitä me käytetään, on nämä nimenomaan ammattipätevyysdirektiivipäivät. Ja sieltä on ennakoiva ajo, tieturva, työturvakorttien koulutukset on pääasiassa sekä hätäensiapukuljettajille. Se on ollut tosi kätevää, koska työntekijä tietää, että Alertumin kanssa on valtakunnallinen sopimus. Me tiedetään hinnat, me voidaan budjetoida meidän koulutuskulut ja sitten kuljettajat voi itse joko nettisivuilta tai sitten sieltä päteväksi sovelluksen kautta käy katsomassa omalta paikkakunnalta heille ne hyvät päivät, tarpeelliset päivät ja ilmoittautua kursseille ja sopia sitten työjohtoon, että he on kurssilla tuona päivänä ja menevät sinne, lasku tulee meille ja kirjataan sitten se kurssi käydyksi meidän omiin rekistereihin. Jos kuulettaja ilmoittaa, että hänellä on nyt menossa ammattipätevyys vanhaksi, tarvitaan niitä päiviä, niin me tiedetään heti kaikki, mistä me lähdetään niitä hakemaan. Ja sitten pystytään nopeastikin saamaan ne päivät. Joskus on tilanne, että se ammattipätevyyskortti on vanhenemassa ja aikaa aina vaikka 2 viikkoa. Eli ne on niitä haastavia tilanteita, jolloin ne pitää tosi nopealla syklillä saada ne 5 päivää vaikka käytyä. Niin siihenkin on aina järjestynyt ratkaisu kuitenkin, että ne on löytynyt sitten ja ajoissa on saatu pätevyys uusittua. Eli ei tarvi alkaa Googlesta etsimään, että ketä kouluttajia tällä paikkakunnalla olisi ja sopimaan hintoja. Eli helpottaa sitä työn, johon sitten arkeen, koska kuitenkin työnantaja on velvollinen järjestämään sen koulutuksen.